Tiesitkö, että lapset synnyttävät vuosittain noin 44 rakennuspaloa? Näistä lapsista suurin osa on noin 7-15-vuotiaita. Sytyttelyn taustalla on usein uteliaisuutta, suuttumusta tai esimerkiksi ryhmäpainetta. Lasten sytyttämät tulipalot ovat usein vahinkoja. Tulipalo voi syttyä esimerkiksi tulitikkuleikkien seurauksena. Noin 70% lapsista on leikkinyt palavalla kynttilällä ja noin kolmasosa on leikkinyt tulella. Tulella leikkiminen on luvatonta tulen käyttöä. Tulitikkuleikkien ja sytkärileikkien lisäksi luvatonta tulen käyttöä on rakettien luvaton ampuminen sekä avotulen, esimerkiksi nuotion sytyttäminen metsäpalovaroituksen aikana. Mikäli luvattoman tulen käsittelyn seurauksena syttyy tulipalo, on kyseessä tuhotyö, joka on rikos. Moi. Tiesitkin varmaan, että rikosoikeudellinen vastuu alkaa silloin, kun täyttää 15 vuotta. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos sä nuorena syyllistyt johonkin rikokseen ja aiheutat sillä vahinkoa toisen omaisuudelle, niin sä oot silti korvausvelvollinen siitä, mitä vahinkoa sä aiheutat. Mitä tulipalo sit maksaa? Esimerkiksi roska-astia maksaa noin 500 euroa. Jos tuli leviää roska-astiassa esim. Viereiseen rakennukseen, voi korvattava summa nousta kymmeniin tai jopa satoihin tuhansiin euroihin. Pahimmassa tapauksessa tulipalo ei rajoitu pelkästään rakennuksiin, vaan voi satuttaa myös toista ihmistä. Ja jälki voi olla sitten tämän näköistä. Ei ollut tarkoitus, että palaa koko talo. Riitti, että sytytti sen talon vieressä olleen roska-astian, josta se sitten levisi ja poltti koko talon. Silloin kun tulipalo syttyy, paitsi että paikalle tulee palomiehet sammuttamaan sen, niin monesti paikalle tulee myös poliisi ja selvittää, mistä tämä tulipalo johtuu. Sitten kirjataan rikosilmoitus. Ja vaikka on alle 15-vuotias, niin silloin puhutetaan tämä nuori tulipalon sytyttäjä. Poliisi ja pelastajat ovat huolissaan. Erityisesti keväisin ja kesäisin on syttynyt paljon tulipaloja, joista osa on kasvanut todella suuriksi ja tuhonnut jopa kokonaisia rakennuksia. Monissa tapauksissa sytyttäjäksi epäillään lapsia tai nuoria. Sillä ei ole väliä, syttyykö se tahallaan vai vahingos, vaan se, joka sen palon sytyttää, on itse vastuussa niistä vahingoista, mitä aiheuttaa. Ne korvaukset voi olla hyvinkin mittavia. Ja kukaan muu kuin sä itse et ole velvollinen korvaamaan näitä aiheuttamia vahinkoja. Ei sun vanhemmat tai huoltajat tai kukaan muu aikuinen. Tämä on yksi syy siihen, minkä takia lapsilla ei saa olla mukana tulentekovälineitä tai miksei aikuinen voi luovuttaa lapselle näitä ilman valvontaa. Pyritään jokainen tekemään turvallisia valintoja, joiden kanssa voidaan elää hyvillä mielin. Mieti hetki liikennevalomallia ennen kuin sytytät liekin. Punainen valo, stop, onko tämä varmasti hyvä idea? Keltainen valo, harkitaan kaikkia vaihtoehtoja. Vihreä, löydetään paras vaihtoehto ja toimitaan sen mukaisesti. Älä sytytä. Ei tuu vahinkoa.